Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen Santero Mukka ja Hesarin toinen päätoimittaja ja alalla kohtuullisen pitkään jo ehtinyt työskennellä. Ja en väitä olevani asiantuntija tässä teidän päivän teemoissa, mutta ehkä omasta asemistani journalismin näkökulmasta tätä vähän tarkastellut. Mulla on tässä vartti aikaa ja ajatukseni on joitain hajahuomioita otsikolla Me ja muut ajatuksia maahanmuuton kohtaamisen vaikeudesta. Ja tässä on puoliksi omaa ajattelua ja puoliksi sitten ehkä niitä kokemuksia siitä tilanteesta, jossa me Suomessa esimerkiksi nyt pari viime vuoden aikana ollaan oltu. Tämä henkinen hyvinvointi maahanmuuttajien kohdalla niin on ikävälläkin tavalla nyt kovin ajankohtainen asia, että sekä viime viikolla että tällä viikolla niin on raportteja saatu siitä, kuinka niin se tilanne, jossa niin kuin näitä kielteisiä turvapaikkapäätöksiä tuolla vastaanottokeskuksia saa alkaa olla ehkä suurimmalla osalla porukasta, niin se aiheuttaa jännitteitä, joka väistämättä se heijastuu tavalla tai toisella koko suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja tämähän on sillä lailla, niin kuin jos raadollista ajattelen, tämä on sillä lailla vähän harmillinen asia, että tietenkin se on myös vaarallinen asia, mutta se on harmillinen asia niin kuin tällainen suomalaisen yhteiskunnan ehkä evoluution näkökulmasta, että se jännite, mikä tähän yhteiskuntaan on syntynyt tämän taannoisen niin kuin meidän olossa kohtuullisen mittavan pakolaisuuden, turvapaikanhakijoiden tulon myötä, niin se on ollut jossain määrin takapakkia sellaisen suomalaisen yhteiskunnan niin kuin tasapainoiselle ja aika terveellekin tavalla ottaa mukaan myös muita tulleita. Et näistä maahanmuuttajista, joka siis väistämättä jokainen maahanmuuttaja varmaan joutuu kohtaamaan ne jännitteet, joita näistä turvapaikanhakijoista on syntynyt, niin se heijastuu kaikkiin. Ja olisi varmasti ollut niin kuin parempi, että tämä olisi mennyt jotenkin tasapainoisemmin tämä koko asia. Ja tämähän ei ole niin kuin, ei voi syyttää näitä tänne tulleita, vaan tässä on niin kuin monen tekijän summa. On samaan aikaan niin kuin yhteiskunnan eli ilmapiiri on kiristynyt, on poliittisia voimasuhteet muuttuneet, jossa sitten aika suorasukaisella ja jopa räävittömällä tavalla niin käsitellään toisten ihmisten ihmisoikeuttakin. Ja, se on hirveän ikävää seurattavaa ollut ja meille tiedotusvälineissä, niin kuin varmasti teille myös alalla työskenteleville, niin se on ollut myös tosi vaikeata aikaa. Eli kyllä vuoden kahden takaiset ajat, niin kyllä ne on niin kuin erittäin iso haaste, että miten näitä asioita käsitellään ja minkä kuvan tästä asiasta antaa. Ja siinä ei ole välttämättä ollut mitään parhaita edellytyksiä onnistua. Yksi sellainen, mikä tähän liittyy, on totta kai se sosiaalinen media, jossa niin kuin sana leviää ihan toisella tavalla kuin vanhassa maailmassa, jolloin tiedotusvälineellä oli vielä sellainen portinvartijan rooli siinä, että millaisen kuvan maailmasta ja Suomesta kansalaisille annetaan. Ja ikävää tuolla on se ensinnäkin tämä, että siellä niin kuin se tuo sosiaalinen media tuntuu olevan paikka, jossa sen normaalit käyttäytymissäännöt ja se toisen kanssaihmisen kunnioitus eivät päde. Ja sitten siihen liittyy näitä poliittisia ambitioita, halu ottaa irtiottoa perinteisestä poliittisesta kentästä. Sitten siihen liittyy ihan niin kuin kansainvälisesti jopa verkottunut informaatiosodankäynti, jossa, jos voi sanoa, myös hyväntahtoisia hölmöjä käytetään hyväksi siinä vaikkapa eurooppalaisen hyvinvointivaltio ja demokratian pakan sekoittamisessa. Tämä kaikki kytkeytyy toisiinsa ja on ollut erittäin ikävää seurattavaa. Ja tässä tilanteessa mä koen, ja se tapa, jolla me ollaan pyritty esimerkiksi Hesarissa toimimaan, on se, että meidän pitäisi pystyä noudattamaan kaikkia näitä hienoja periaatteita, mitä meidän periaateohjelmaakin on kirjattu, ja niihin on kirjattu kaikki demokratian puolustamista, sananvapaudesta, kansalaisten yhdenvertaisuuden edistämiseen ja vaikuttamismahdollisuuksien edistämiseen. Se koskee ihan kaikkia, ei vain niin sanottuja kantasuomalaisia tai niitä, jotka osaavat Helsingin Sanomia lukea, että on Suomi äidinkielenä.
Mutta samalla tässä on niinku korostunut sellainen sillanrakentajan rooli, koska se aika nopeasti kävi ilmi siinä vaiheessa, kun me siirryttiin tilanteeseen, jossa niin kun, ei ollut enää kyse yksittäisten maahanmuuttajien kohtaamisesta, vaan siitä, että meille tuli tänne vähän niin kuin pyytämättä ja yllätyksenä kymmeniä tuhansia ihmisiä, joita suomalainen yhteiskunta ei ollut selvästikään valmis ottamaan vastaan, eikä ehkä ole vieläkään valmis ottamaan vastaan, koska mieluusti sekä oikeuden että poliittisen päätöksen ollaan heitä ulos työntämässä. Mutta se on selvää, että niin kuin tällainen massakerralla aika homogeeniseen yhteiskuntaan on ongelma, ja se aiheuttaa myös ihan jos kaikki poliittiset ja informaatiosodankäyntiin ja suoranaiseen vihapuheeseen liittyvätkin asiat niin kuin vähäksi aikaa unohtaa, niin se aiheuttaa myös luontaisia pelkoja ja ihan tervettäkin epäluuloista, kun sitä vielä on yksittäiset incidentit ehkä nyt viimeisenä sitten Turun tapaus niin ruokkineet. Niin kaikessa tässä tilanteessa niin kuin vastuullisen välineen niin kuin mun nähdäkseni on ollut pakko kyetä ajattelemaan aiempaa selkeämmin myös sitä, että miten tämä niin kuin eri ihmisryhmien mielessä, miltä tämä kaikki näyttää. Siinä on niin kuin Hesarin kaltaisella välineellä, jonka päätoiminta-alue on täällä pääkaupunkiseudulla, jossa kuitenkin meillä on niin kuin maahanmuutto on arkisempi asia kuin mitä, ja ne kohtaamiset yksittäisten maahanmuuttajien kanssa on huomattavasti arkisempi asia, ja siihen ollaan totuttu kuin mitä sitten jossain muualla Suomessa. Tämä ei ole ollut ihan helppoa, ja me ollaan aika paljon jouduttu tsemppaamaan sen kanssa, koska on liian helppoa ajatella. Meidän suurin osa toimittajista asuu varmaan Helsingin kantakaupungissa, ja ehkä pikkusen liberaalisti enemmän kuin konservatiivisesti ajattelevia, ja ikään kuin halu olisi niin kuin tavallaan tuottaa hyvää ja ymmärrystä yhteiskuntaan. Mutta samalla niin kuin Jos tällainen niin kuin tavallaan vastaanottava klangi niin kuin liian voimakkaasti käy lehden palstoilta tai verkkosivujen palstoilta niin kuin päälle, niin se alkaa joistain ihmisryhmistä, meidän lukijoista, me alkaa tuntua pakkosyötöltä. Siitä, että tämä ei olekaan niin kuin tavallaan se maailma, jota niin kuin he omassa mielessään jäsentävät. Ja siinä tämä kuva sattuu olemaan Kyyjärveltä. En tiedä kyseisen herran niin kuin ajatuksia tarkemmin, mutta ehkä Kyyjärvi nyt edustakoon lähtökohtaisesti paikkaa, jossa niin kuin maahanmuuttajat eivät ole niin kuin ihan arkipäivää olleet. Mutta yllätyshän on se, että siellä Kyyjärvellä on sitten kuitenkin niin kuin ehkä se on Suomen ainakin pienistä kunnista se, joka on profiloitunut kaikkein vastaanottavaisimpana noiden turvapaikanhakijoiden suhteen. Mutta anyways, niin tavallaan se, että tuon herran tai jonkun sanotaan, että on varmasti niin kuin Kalliossa linjoilla asuva taideopiskelija ajattelee pikkusen eri lailla maahanmuutosta kuin vaikkapa jopa täällä pääkaupunkiseudulla espoolainen Audilla ajava diplomi-insinööri. Ja meidän pitäisi jotenkin pystyä tavallaan rakentamaan tämä niin kuin tarina sillä lailla ja raportoimaan asioita sillä lailla, että niin kuin meidän viestimme on niin kuin uskottava kaikkien näiden eri pikkusen eri vinkkelistä maailmaa katsovien ihmisten silmissä. Entinen esimieheni aikoina käytti sellaista ilmausta, esimerkiksi mielipiteellistä kirjoittamista tai luonnehti sitä, että se on onnistunutta silloin, kun myös ne, jotka eivät siitä johtopäätelmästä ole samaa mieltä, niin kykenevät ymmärtämään sen argumentaatioketjun, jolla siihen on tultu. Ja musta siinä on aika viisaasti niin kuin purettu se, että niin kuin silloin ei ole niin kuin pakko syöttää, vaan siinä niin kuin koetaan niin kuin lähestyä asiaa niin kuin jollain lailla analyyttisesti. Ja sitten jos me pystytään vielä niin kuin tavallaan vähän niin kuin poukkoilemaan siinä, että miltä tämä sama asia voisi näyttää eri ihmisten silmissä ja mielissä, niin siinä niin kuin on ainakin paremmat edellytykset osallistua kuin vain se, että me niin kuin raportoimme asioista jonkun kuplan, niin kuin oman viiteryhmämme, jota nykyään kuplaksi kutsutaan, niin sen kautta. Sitten hyvä kysymys on totta kai se, että niin kuin, mitä se sitten loppujen lopuksi, mitä me voidaan vaatia sieltä kyyjärveläiseltä tai sieltä, mä nyt ehkä leimaan espoolaisia diplomi-insinöörejä, mutta edustako jotain ajattelutapaa tässä esimerkkinä, niin että mitä me voidaan vaatia, että pitääkö kaikkien ajatella täsmälleen samalla lailla yhtä vastaanottavaisesti siitä, että ikään kuin nyt kaikki mukaan tänne.
tänne lähtökohdistaan riippumatta. Niin mä en välttämättä täysin allekirjoita vanhan tuttavani ystäväni Olli Löytyn tietokirjailijan niin tuota ajatuksia siitä, että olisiko suvaitsevaisuuden sijaan parempaa puhua niin kuin reilusti sietämisestä, tai ainakin sellaisena vähimmäistavoitteena, se, että me hyväksyttäisiin jossain määrin edes sitä, että niin kuin kaikkien ei tarvitse olla samoista lähtökohdista ja samalla lailla ajatella kuin minä. Ja tähän, niin kuin, ehkä tähän suuntaan johtaa se, että tässä on niin kuin, poliittisesti aika tarkoitushakuisesti suvaitsevaisuudesta on tullut tietyissä piirissä kirosana ja sillä on oma ilmauksensakin sitten, millä niin kuin, ehkä niin kuin, yhteiskunnan kokonaisetua ja sitä mukaansa ottavuuden periaatte kannattavia ihmisiä kutsutaan. Itselleni eilen sellainen kunnia. Postissa tuli pyytämättä ja yllätyksenä semmoinen pikkusen pehmustettu tuota kirje, ja se oli eräältä sitten googlaan, että kuka tämä lähettäjä taho oli, niin se oli yksi oman sananvapautensa puolustaja, joka oli väsännyt sellaisen diplomin mulle, jossa on niin kuin, kunnianimi oli mädättäjä suvakki, ja niin tuota, päämädättäjä oli sitä ammattinimikkeeni, ja tuota, siinä oli joku sellainen pinssikin sitten siinä mukana kunniamerkkinä. Ja tämä nyt on, ehkä kuvaa myös sitä intensiteettiä, millä jotkut tähän niin kuin oman enemmän tai vähemmän viha-asiansa suhtautuvat sitten. Kaikkia ei tarvitse niin kuin ymmärtää, mutta niin tuota, yrittää ehkä kannattaa. Yksi ehkä suomalaisen niin kuin yhteiskunnan kannalta, missä meitäkin poliittiset päättäjät ja ehkä talouselämä aikaa jo haastaa, että mediankin pitäisi olla sitten Suomen asialla. Tämä liittyy moneen ajatuskulkuun siitä aina kansainvälisestä kilpailukyvystä ja muusta, että ei saisi poikkipuolista asiaa kertoa mistään, mutta siihen tuskin olemme valmiita suostumaan. Mutta hyvä kysymys on aina se, että ollaan Suomen asialla, että keiden asialla siinä oikein ollaan. Että ketä me lasketaan niiksi meiksi ja ketkä on sitten jotain muuta. Ja tämä on minusta ehkä niitä avainkysymyksiä, joita ikään kuin tässä harjoituksessa kannattaa tehdä, että miten me määrittelemme meidät. Tästä tulee monenlaisia signaaleja siitä meidän ja muiden määrittelystä. Mä jossain määrin harmissani olen ollut siitä. Mä ymmärrän esimerkiksi niin kuin turvallisuusviranomaisten käynnistämän keskustelun näistä kaksoiskansalaisten riskeistä tuolla. Vaikkapa sotilasviroissa. Mutta samalla tämä on niin kuin koko niin kuin semmoiselle suomalaisen yhteiskunnan eheydelle musta niin kuin ihan väärä signaali. Se jakaa ihmisiä hyvin ja vähemmän hyvin tai jopa pahoihin puhtaasti alkuperän perusteella. Ja sitten lopussa palaan siihen, että itsekin asuu tuolla Itä-Helsingissä Vuosaaressa, niin kun se todellisuus on jotain ihan muuta kuin tämän tyyppinen dikotomia, että on erittäin vaikea niin kuin määritellä sitä, että kuka on sitten riittävän pure, puhdas, niin kuin kantasuomalainen, joka kelpaisi sitten joka paikkaan. Me puhutaan yhä enemmän niin kuin toisen, kolmannen, pian varmasti neljännen polven maahanmuuttajista, jotka niin kuin, joilla on saattaa edelleen ihan tarkoituksenmukaisuus syystä olla myös toisen maan passi. Ja ovat koko elämänsä asuneet Suomessa, ovat syntyneet täällä. Niin mikä oikeus niin kuin viranomaisella lähtee niin kuin erottelemaan heitä huonommiksi kuin muita. Ja musta tässä ollaan niin kuin, ymmärrä tarkoituksenmukaisuutena ja turvallisuuskysymyksenä tuon, mutta siitä huolimatta tuo signaali on mulle hieman pakko, niin kuin, vaikea niin kuin hyväksyä. Kiinnostavaa on myös pohtia sitä, että ikään kuin jos ajatellaan, että meillä on omat ennakkoluulumme täällä, ja Suomihan on kiistatta niin kuin, mitä mä sanoisin, ehkä keskikastissa tässä eurooppalaisessa niin kuin, tavassa ottaa turvapaikanhakijoita vastaan, ja ehkä niin kuin mentaalimaisemana olemme sitten kuitenkin siellä niin kuin tiukemman tiukemmin suhtautuvien maiden joukossa, niin on kiintoisaa myös ajatella, että onko joitain asioita, jotka yhdistää maita, joissa niin kuin valmius ottaa niin kuin
eri lähtökohdista tulevia ihmisiä jopa massoittaa vastaan, että onko jotain, joka yhdistää. Ja kun miettii, että siellä on niin kuin Baltian maat ovat varmasti tiukintakastia, ja siellä on Unkari erottautuu omalla tavallaan, että onko jotain meidän perimässämme kenties, joka olisi yhteistä heille. Tämä menee liian ehkä niin kuin politologiseksi tai etnisen alkuperän niin kuin pohtimiseksi, mutta en malta sanoa, että tuossa pari viime viikon aikana en mua lähestynyt yksi ikääntynyt toimittajakollega tuolta Keski-Suomesta. Hän oli mukana ollut 70-luvulla sellaisessa tutkimuksessa, jossa oli audiovisuaalista tarjontaa tutkittu kielitieteen näkökulmasta. Ja siinä oli havaintoja ollut siitä, että ikään kuin Suomessa on vähän semmoinen ristiriita siinä, että toisaalta me edustetaan sellaista ukrilaista perintöä, joka näyttäytyy muun muassa meidän kielen kautta, ja sitten toisaalta tänne on tullut jälkikäteen tällainen niin kuin ehkä länsimaisempaa germaanistakin anglosaksista kulttuuria edustava suuntaus. Ja tälle fenno-ukrilaiselle perinteelle on tyypillistä verrattuna vaikkapa anglosaksissa on se, että niin kuin rajat ovat paljon merkityksellisempiä kuin niin tuota anglosaksisessa maailmassa. Tuolla tässä se, mitä sanotaan eurooppalaisesti, tarkoittaa, että siellä on olennaista se, että tarina jatkuu koko ajan. Kun taas suomalainen takertuu siihen, että ketään nämä toimijat ovat ja sen jälkeen vasta, että mitä ja miten ja vasta viimeisenä, jos milloinkaan, missä ja milloin. Tämä minusta kuvaa aika hyvin. Mä tuossa alkuviikon vietin, en kovin kaukana, mutta Tukholmassa ja Oslossa kävin. Se on jotenkin, kun tätä vähän pyörittelin siinä päässä, niin jotain siinä on niin kuin edelleen, joka on totta. Että se tapa, jolla niin kuin se maahanmuuttajaväestö näyttäytyy osana sitä yhteiskuntaa, se on jotenkin sulavampaa ja se tarina jatkuu paljon luontevammin kuin mitä tavassa, jossa niin kuin Suomi vähän pysähtyy miettimään, että mikä tässä on ja pitää niin kuin se tietty jää sulattaa, jotta niin kuin yksilötasolla sitten niitä kokemuksia tulee riittävästi, joiden turvi voidaan jatkaa eteenpäin. Iso haaste on musta se, että tämmöinen 100-vuotisjuhlavuotemme, niin tuo teemana on toi yhdessä, niin siinä on pakko kysyä myös, että mikä merkitys sillä tai vaikutus sillä, tuo kuvaa jostain 70-luvun peruskoulusta, niin mikä vaikutus tällaisella niin kuin ylipäänsä meidän kantasuomalaisten elämäntapojen niin kuin eriytymisellä on ollut valmiuteen vastaanottaa myös muita tulevia. Itse olen elänyt, mä olen 70-luvulla ottanut peruskoulun ja elänyt aikaa, jolloin sekä niin peruskoulu pienellä paikkakunnalla, siellä tuli koko ikäryhmä ihan samaan kouluun. Armeijassa mä kohtasin hyvinkin erilaisista lähtökohdista olevia niin kuin, nuoria miehiä. Mutta nyt tuntuu, että tämä niin kuin, kupla ei ole vain niin kuin, semmoinen niin kuin, sosiaalisen median tuotos, vaan kyllä me itse kukin elämme, niin kuin, kun asuinalueiden segregoituminen on totta, koulujen eriytyminen on totta ja eri niin kuin, sosioekonomisessa asemassa olevien ihmisten niin keskinäinen vuorovaikutus on hirveän paljon vähempää kuin se oli vielä joskus, jos ei niin kuin, satunnaisia kohtaamisia kaupassa tai työpaikalla siivoojan kanssa lasketa. Tämä saattaa olla yksi tekijä, joka niinku luo yhteiskunta valmiiksi lisää ennakkoluuloja, jotka meidän pitäisi voittaa tavalla tai toisella. Olennaista on musta se, ja tämä on pikkusen pessimistisen niinku havainnon jälkeen, niinku, ehkä olen halukas luottamaan siihen, että loppujen lopuksi kysymys siitä, että kuinka valmiita me ollaan kohtaamaan yksilön ihmisenä. Joka ikinen semmoinen kohtaaminen, joka johtaa johonkin edes aavistuksen verran luottamuksen syntymiseen, eheyttää tätä yhteiskuntaa, parantaa meidän nyt kokonaisvalmiuksia ottaa myös muualta tulevia mukaan. Tämä on Vuosaarella se peruskoulun rehtorin arvio siinä vaiheessa, kun tuo Vuosaari valittiin vuoden kaupungin osaksi. Että hän kertoi sitten, kuinka Vuosaari on sitä, mitä muu Suomi on 10-15 vuoden päästä. Se ei välttämättä ole koko maata kattaen totta, mutta se voi olla, että siinä on joku totuuden jyvä. Ja mä Vuosaaressa asuvan ja tiedän, että ei sekään niin kuin ihan ongelmaton kaupungin osa ole. Siellä on varmasti omat segregaationsa, mutta lähtökohtaisesti siellä on niin kuin tavallaan, musta tuntuu, että monen se on sen verran heterogeeninen niin kuitenkin siellä pienellä puolisaarella, että niin, siellä
ihmisten kohtaaminen myös erilaisissa niin kuin taustoista ja eri kulttuureista ja eri kieliryhmistä tulevien ihmisten kohtaaminen tapahtuu luontevammin kuin monessa muussa kaupunginosassa. Ja sen mä olisin halukas uskomaan, että jos me niin kuin jollain sillä tiellä päästään yhteiskuntana eteenpäin, niin ei tässä ihan huonosti käy. Näillä sanoilla toivotan teille antoisaa päivää täällä tärkeän työn parissa olette, ja musta tuntuu, että nyt on sellaisia hetkiä, jolloin sille työlle on niin kuin entistä tai ehkä suurempi tilaus kuin koskaan. Että onnea ja menestystä ja jaksamista työhönne.